Laitetaanpas mikroskooppi päälle. No niin, hyvät valtuutetut, virkamiehet, muut läsnäolijat, lämpimästi tervetuloa tähän Jyväskylän kaupunginvaltuuston kevätkauden viimeiseen kokoukseen, joka on siis järjestyksessään kuudes tänä vuonna. Ja ihan aluksi ryhdytään järjestäytymään ja katsotaan, ketä meitä on paikalla. Pyydän valtuutettuja painamaan kaukosäätimen vihreätä nappulaa. Ja todetaan, että paikalla on 67 varsinaista ja varavaltuutettua, ja katsotaanpa sitten, että ketä meillä on tänään, ketä varsinaisia valtuutettuja on pois kokouksesta ja ketkä varat ovat heidän tilallaan. Kaupunkisihteeri, ole hyvä. Elma Hyökyn paikalla on Jassin Retsai. Toimi Kankaanniemen paikalla on Mikko Räty, Jannik Lahden paikalla on Kimmo Ojala, Ari Laitisen paikalla on Arttu Tuorila, Leena Lyytisen paikalla on Aino Kenttälä, Toni Melvillen paikalla on Paavo Luukkonen, Kaisa Peltosen paikalla on Liisa Kuparinen, Henna Virkkusen paikalla on Martti Aukee, Tuulikki Väliniemen paikalla on Jussi Maasola ja Sinuhe Vallinheimon paikalla on Tero Kalavainen. Ja nämä ilmeisesti pitävät paikkansa. Näin paikalla oli todettu, ja todetaan vielä myöskin, että paikalla on kaupunginhallituksen edustajana puheoikeudella Arto Lampila. Ja sitten mennään kokouksen pöytäkirjan tarkastajiin, ja pöytäkirjan tarkastajiksi esitetään valittavaksi varsinaisiksi Riikka Rantanen ja Heidi Rentola, ja varalle Jasmine Repo ja Jaakko Selin. Nämä lienee sopivat. Hyvä, ja näin ollaan järjestäytyminen suoritettu. Arvoisat valtuutetut, virkamiehet, muut läsnäolijat. Edellisessä valtuuston kokouksen alussa saimme kahdesta Jyväskylän vaikuttajasta uutisen heidän poismenostaan, Jaakko Ulinin ja Lauri Lyytikäisen poismenosta. 20. päivä toukokuuta on myös poisnukkunut pitkäaikainen Jyväskylän kaupungin apulaiskaupunginjohtaja Seppo Santanen, ja pidämme hänen muistokseen hiljaisen hetken. Pyydän kaikkia, jotka pystyvät nousemaan, seisomaan. Kiitos. Seppo Santanen toimi siis vuosina 1970–1990 Jyväskylän kaupungin apulaiskaupunginjohtajana. Näin menemme sitten kokouksen varsinaiseen esityslistaan. Todetaan, että tänään käsitellään esityslistan kohdat 48–65 ja pöydältä asia numero 66. Tämä varmasti sopinee valtuustolle, että kohta 66 otetaan
käsittelyyn pöydältä. Sopii, hyvä, todetaan. Ja sitten lähdemme käymään niin sen verran vielä tietysti, että valtuuston kokouksen jälkeen on kaupunginvaltuuston suljettu seminaari. Siirrytään esityslistaan ja esityslistan kohtaan, ensimmäisen kohtaan numero 48. Ja täällä on eron myöntäminen SDP:n Jasmine Revolle tarkastuslautakunnan jäsenen tehtävästä. Ja päätösesitys on esityslistan sivulla 4, se on kaksiosainen, eli päätetään myöntää ero Jasmine Revolle tarkastuslautakunnan jäsenen tehtävästä, myönnetty, ja sitten pyydän SDP-ryhmän esityksen Jasmine Revon tilalle tarkastuslautakunnan jäseneksi loppukaudeksi. Kiitos puheenjohtaja. SD-ryhmä esittää tarkastuslautakunnan varapuheenjohtajaksi Pentti Mäkistä. Pentti Mäkistä esitetty, hyväksyttäneen hyväksytty ja kohta 48 loppuun käsitelty. Siirrytään kohtaan 49. Eron myöntäminen SDP:n Kimmo Ojalalle tarkastuslautakunnan varajäsenen tehtävästä. Ja edelleen olemme kaksiosassa päätöksessä, eli myönnetään Kimmo Ojalalle ero tarkastuslautakunnan varajäsenen tehtävästä, myönnetty. Ja sitten SDP esittää henkilö hänen tilalleen loppukaudeksi. Eli Kimmo Ojalan tilalle Lea Leppänen. Esitetty, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Kohta 50. Eron myöntäminen SDP Juha Paanaselle sivistyslautakunnan jäsenen tehtävästä. Ja jälleen kaksiosainen päätös. Ero myönnettäneen Juha Paanaselle, myönnetty. Ja tämä paikka on sitten neuvottelussa sovittu, että se siirtyy perussuomalaisille, joten perussuomalaisten ryhmästä tulee sitten esitys loppukaudeksi sivistyslautakunnan jäsenen tehtävään. Arvoisa puheenjohtaja, perussuomalaisten ryhmä esittää Mikael Karjalaista sivistyslautakunnan jäseneksi. Mikael Karjalaista esitetty, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistan kohtaan 51. Eron myöntäminen SDP:n Pasi Iivanaiselle sivistyslautakunnan varajäsenen tehtävästä. Jälleen kaksiosainen päätösesitys. Ero myönnettäneen Pasi Iivanaiselle, myönnetty. Ja SDP esittää hänen tilalleen loppukaudeksi Olli Patrikaista. Olli Patrikaista. Hyväksyttäneen, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Sitten kohta 52. Eron myöntäminen kokoomuksen Anniina Runtuvuori-Salmelalle kaupunkirakennelautakunnan jäsenen tehtävästä. Ja myönnettäneen ero, myönnetty. Ja kokoomuksen ryhmä esittää tilalle. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, esitetään Anniina Runtuvuori-Salmelan tilalle Katja Isomöttönen. Katja Isomöttöstä esitetty loppukaudeksi. Hyvä esittää. Mukava pesti sattui ryhmäpuheenjohtajalle. Hyväksyttäneen, hyväksytty. Ja Katja Isomöttönen valittu kaupunkirakennelautakunnan jäsenen tehtäväksi loppukaudeksi. Kohta 53. Eron myöntäminen kokoomuksen Tero Kalavaiselle kulttuuri- ja liikuntalautakunnan jäsenen tehtävästä. Jälleen kaksiosaisena, ero myönnettäneen, myönnetty. Ja sitten kuulemme kokoomuksen esityksen hänen tilalleen loppukaudeksi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, esitämme Tero Kalavaisen tilalle Juha Oksanen. Juha Oksasta esitetty, hyväksyttäneen, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Sitten kohta 54, eron myöntäminen Juha Oksaselle, kokoomuksen Juha Oksaselle Jyväskylän seudun ympäristöterveyslautakunnan jäsenen tehtävästä. Jälleen kaksiosainen päätösesitys, ero myönnettäneen, myönnetty, ja kokoomus esittää hänen tilalleen loppukaudeksi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, esitämme Tero Kalavainen Juha Oksasen tilalle. Tero Kalavaista esitetty, hyväksyttäneen,
Hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Siirrytään kohtaan 55. Eron myöntäminen Kauko Isomäelle luottamustehtävistä. Kauko Isomäki siis perussuomalaisten ryhmästä. Ja tässä onkin sitten jo neljäosainen päätösesitys, joka on sivulla 21-22 esityslistalla. Ja ensimmäinen kohta on, että kaupunginvaltuusto myöntää Kauko Isomäelle eron 1.8.23 alkaen valtuutetun tehtävästä ja toteaa, että hänen tilalleen uudeksi varsinaiseksi valtuutetuksi nousee perussuomalaisten Jyväskylän valtuustoryhmän ensimmäinen varavaltuutettu Matias Holmström valtuuston jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Myönnetään ero valtuuston kaupunginvaltuuston valtuutetun tehtävästä. Myönnetty ja todetaan, että Matias Holmström on valittu. Tai Matias Holmström nousee Kauko Isomäen tilalle loppukaudeksi hyväksytty. Sitten kohta kaksi tästä päätösesityksestä. Kaupunginvaltuusto myöntää Kauko Isomäelle eron 1.8.23 alkaen rakennus- ja ympäristölautakunnan varapuheenjohtajan jäsenen tehtävästä ja valitsee hänen tilalleen uuden jäsenen ja nimeää lautakunnan jäsenistä varapuheenjohtajan lautakunnan jäljelle olevaksi toimikaudeksi. Ja ensin myönnetään Kauko Isomäelle ero pitkäaikaisesta lautakuntatehtävästä. Kauko on tainnut tässä lautakunnassa istua kuinka kauan? 12 vuotta. Ero myönnetty. Ja on ilmeisesti ryhmien välillä sovittu, että tämä varapuheenjohtajan paikka, siihen tietysti ensin nimetään jäsen hänen tilalleen, mutta sitten vielä varapuheenjohtajan tehtävä, joka siirtyy sitten vihreälle ryhmälle. Mutta ensin perussuomalaisten esitys. Arvoisa puheenjohtaja, esitämme Henri Sorvalia rakennus- ja ympäristölautakunnan jäseneksi. Henri Sorvalia esitetty, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Ja sitten kuulemme, kuka nousee vihreiden ryhmästä rakennus- ja ympäristölautakunnan varapuheenjohtajaksi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, vihreä valtuustoryhmä esittää tehtävän Anna Kylmälää. Anna Kylmälää esitetään. Hän siis on ollut tämän lautakunnan jäsenenä jo aikaisemmin. Nyt siis esitetään varapuheenjohtajaksi. Hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Kohta kolme tästä. Kaupunginvaltuusto myöntää Kauko Isomäelle eron 1.8.23 alkaen kaupunkirakennelautakunnan varajäsenen tehtävästä ja valitsee hänen tilalleen uuden varajäsenen lautakunnan jäljelle olevaksi toimikaudeksi. Ja ensin tietysti osio myönnetään ero Kauko Isomäelle lautakunnan varajäsenen tehtävästä myönnetty ja perussuomalaisten esitys hänen tilalleen. Henri Sorvali tähänkin tehtävään. Henri Sorvari esitetty, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Siirrytään sitten vielä tämän päätösasian neljänteen kohtaan. Kaupunginvaltuusto myöntää Kauko Isomäelle eron 1.8.23 alkaen Keski-Suomen maakuntavaltuuston varajäsenen tehtävästä ja valitsee hänen tilalleen uuden varajäsenen maakuntavaltuuston jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja myönnettäneen ero Kauko Isomäelle maakuntavaltuuston varajäsenen tehtävästä. Myönnetty. Ja sitten esitys hänen tilalleen. Esitämme tehtävään Kai Koskista. Esitetty Kai Koskista. Hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Näin ollen esityslistan kohta 55 on loppuun käsitelty. Esityslistan kohtaa 57 eron myöntäminen. Anteeksi, 56. Mennäänpäs järjestyksessä. Kiitoksia huomautuksesta. Kohta 56, eron myöntäminen perussuomalaisten Timo Lehtoselle kulttuuri- ja liikuntalautakunnan jäsenen tehtävästä. Ja ero myönnettäneen myönnetty. Ja perussuomalaisten esitys hänen tilalleen loppukaudeksi. Arvoisa puheenjohtaja, esitämme Jyrki Ahlgrenia tähän tehtävään. Jyrki Ahlgrenia esitetty, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Sitten kohta 57, eron myöntäminen perussuomalaisten Karli Kelkille
tarkastuslautakunnan varajäsenen tehtävästä ja ero myönnettäneen. Myönnetty. Ja sitten kuulemme, kuka nousee hänen tilalleen. Esitämme tähän tehtävään myös Jyrki Ahlgrenia. Jyrki Ahlgrenia esitetty. Hyväksyttäneen. Hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Kohta 58. Eron myöntäminen perussuomalaisesta Mikael Karjalaiselle sivistyslautakunnan varajäsenen tehtävästä. Ja ero myönnettäneen. Myönnetty. Ja tämä paikka on sovittu, että tämä menee sitten loppukaudeksi sosiaalidemokraateille ja sosiaalidemokraatit esittävät hänen tilalleen. Pieni vinkki. Hetkinen, nyt täytyy ihan, olin tuossa muissa ajatuksissa. No niin, pieni vinkki, Juha Paanasta, te olette tänne. No niin, joo, niin, joo, katsoi, hyvä, eli Juha Paananen, sivistyslautakuntaan, kyllä, no niin. Sori. Ja Juha Paanasta esitetty sivistyslautakunnan varajäsenen tehtävään loppukaudeksi hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Siirrytään kohtaan 59, eron myöntäminen Kari Yksijärvelle. Siis Vasemmistoliiton Kari Yksijärvelle kaupunkirakennelautakunnan jäsenen tehtävästä. Ero myönnettäneen, myönnetty, ja sitten kuulemme Vasemmistoliiton esityksen hänen tilalleen loppukaudeksi. Esitämme kaupunkirakennelautakuntaa varsinaiseksi jäseneksi Akseli Hiltusta ja hänen varajäsenekseen Kari Yksijärveä. Ja esitetty Akseli Hiltusta hyväksyttäneen ja hyväksytty, ja tosiaan hetkinen, katsotaanpas miten tämä meni, tämä joo. Kyllä. Ja Kari Yksijärvi siirtyy sitten varajäseneksi hyväksyttäneen, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Kohta 60. Eron myöntäminen kristillisdemokraattien Tapio Puolimatkalle sivistyslautakunnan varajäsenen tehtävästä. Ero myönnettäneen, myönnetty, ja hänen tilalleen esitetään. Puheenjohtaja valtuutettu kristillisdemokraatti esittää tähän tehtävään Silja Alankolaa. Silja Alankolaa esitetty, hyväksyttäneen. Hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Sitten siirrymme kohtaan 61. Kaupunginvaltuuston puheenjohtajan ja varapuheenjohtajien valinta loppukaudeksi, eli 1.8. alkaen. Ja saammeko pohjaesityksen tuonne taululle? Ja tässä näemme pohjaesityksen valtuuston puheenjohtajasta ja kolmesta varapuheenjohtajasta, eli valtuuston puheenjohtajana jatkaa Jukka Hämäläinen, SDP, valtuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja Janne Luoma-aho, valtuuston toinen varapuheenjohtaja Eila Tiainen ja valtuuston kolmas varapuheenjohtaja Jaakko Selin. Ja hyväksyttäneen, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Kiitos luottamuksesta valittujen puolesta. Kohta 61, anteeksi 62. Kaupunginhallitusten jäsenten ja varajäsenten valinta. Ja tässä päätösesitys kaksikohtainen, eli niin on pieni hetki, kun lukasin sen täältä.
Kaupungin valtuusto valitsee kaupunginhallituksen jäsenet ja varajäsenet kaupungin valtuuston toimikaudeksi, joka alkaa 1.8.23 ja päättyy 31.5.25. Ja toinen osio, kaupunginvaltuusto valitsee kaupunginhallituksen jäsenistä puheenjohtajan sekä ensimmäisen ja toisen varapuheenjohtajan toimikaudeksi, joka alkaa 1.8.2023 ja päättyy 31.5.2025. Ja saammeko sihteeri nimet tuonne taululle ja luen ne täältä pohjaesityksenä. Eli kaupunginhallituksen puheenjohtajaksi nousee kokoomuksen Kaius Forsberg ja hänen henkilökohtainen varajäsen Janika Vilkuna. Kaupunginhallituksen ensimmäinen varapuheenjohtaja Meri Lumela vihreästä ryhmästä ja hänen henkilökohtainen varajäsensä Leena Lyytinen. Kaupunginhallituksen toinen varapuheenjohtaja keskusta Jari Koljander ja hänen henkilökohtainen varajäsensä Markku Lahti. Jäsenet SDP Mervi Hovikoski, henkilökohtainen varajäsen Tuulikki Väliniemi. Toni Melville, henkilökohtainen varajäsen Juha Paananen. Jasmine Repo, henkilökohtainen varajäsen Emma Pesonen. Kokoomuksen ryhmästä Kati-Erika Timperi, henkilökohtainen varajäsen Juha Suonperä. Kristillisdemokraateista Tapio Puolimatka, henkilökohtainen varajäsen Katja Isomöttönen kokoomuksen ryhmästä. Vihreistä Arto Lampila ja henkilökohtainen varajäsen Touko Aalto. Keskustaryhmästä Heidi Rentola, henkilökohtainen varajäsen Henna-Riikka Markkio. Perussuomalaisista Joni Parkkonen, henkilökohtainen varajäsen Mikko Räty ja Timo Lehtonen, henkilökohtainen varajäsen Karli Kelk. Sekä Vasemmistoliiton ryhmästä Ira Vainikainen ja henkilökohtainen varajäsen Irma Hirsijärvi. Tässä pohjaesitys. Avataan asiasta keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja kyseinen pohjaesitys hyväksytty. Hyväksyttäneen hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Siirrymme esityslistan kohtaan 63. Varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkoselvitys vuosille 2023-2028. Tästä esittelyteksti alkaa esityslistan sivulta 39 ja päätösesitys on esityslistan sivulla 43. Ja avataan asiasta keskustelu. Ensimmäinen puheenvuoro perussuomalaisten Kaisa Karedev, ole hyvä. Ja valmistautuu Vasemmistoliiton Sirkku Ingervo. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Viime valtuuston kokouksessa käsittelimme lapsiystävällinen kuntamallia. Nyt sitten saadaan päästä sanoista tekoihin. Nyt on konkreettinen mahdollisuus osoittaa Jyväskylä lapsiystävälliseksi kunnaksi. Ei vain paperilla, vaan myös todellisuudessa. Useassa puheenvuorossa jo silloin vetosin, ettei tässä säästöhuumassa kajottaisi lapsiin, nuoriin ja perheisiin, sillä voi olla kohtalokkaat seuraukset. Viime valtuuston kokouksessa käsittelyssä ollessa hyvinvointikertomuksessa ilmeni alakouluissa kiusaamista, johon tarkastuslautakuntakin silloin esitti kysymyksen tämän kiusaamisen puuttumisen mallin vaikuttavuudesta. Hyvä niin. Nyt käsitellään Jyväskylän kouluverkkoa. Vuoden 2022 talousarviota tehdessä kaupunginjohtaja esitti Kuohun koulun sekä Vesangan kirjaston lakkauttamista. Siitä seurasi sellainen kohu, ettei kukaan meistä varmasti toivo sitä samaa rumpaa uudelleen. Esitin jo silloin
hallituksen talousarvioseminaarissa, että voisimmeko me yli puolueen rajojen sopia yhdessä, että antaisimme Jyväskylän kyläkouluille tämän valtuustokauden ajan työrauhan, ettei vuosi toisensa jälkeen hätäännytetä kyläkoulujen työntekijöitä, oppilaita ja perheitä. Voisimme sopia yhtenäisen sitoumuksen siitä, että säilytämme Jyväskylässä olevat kyläkoulut, emmekä lähde niitä supistamaan. Uskon, että tämä olisi meidän kaikkien yhteinen näky. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavaksi valtuutettu Sirkku Ingervo ja valmistautuu valtuutettu Jyri Yljönen. Niin, tervehdys. Hyvät puheenjohtaja, arvoiset valtuutetut. Minusta on tärkeää se, että alakoulun palveluverkko on sellainen, että jalan pääsee turvallisesti kouluun myös pienikoululainen. Turvallinen ja kohtuullinen matka on lapselle tärkeä. Ja se, että aikuiselle turvallinen kävelymatka ei ole välttämättä lapselle turvallinen. Perheiden asumisratkaisut liittyy koulu- ja päiväkodin sijaintiin hyvin paljon. Ja asuinalueiden yhteisöllisyys kärsii, kun keskellä kylää oleva koulu lähtee. Nämä päiväkotikoulut on hyvä asia ja niiden joustavuus on myös hyvä asia. Mutta kuitenkin mä mietin sitä, että voitaisiko ruuhkahuippuna käyttää näitä moduulipäiväkotiratkaisuja niin, että semmoinen moduuli tulisi samaan pihapiiriin, jos tarvitaan niin kuin väliaikaisesti, tarkoittaa muutaman vuoden ehkä tai maks 5 vuotta jotain enemmän tilaa, niin tämmöinen moduuli. Malli voisi silloin toimia, jos siellä pihalla on sellaiselle tilaa. Usein on niin, että matkat ei lapsilla kohtuuttomasti pitenisi ja semmoinen itsenäinen liikkuminen sitten sen takia heikkenisi. Väestöennusteet ei aina pidä paikkaansa, sillä ihmisten muuttopäätökset ja lasten lukumäärä ei ole koskaan täysin ennustettavissa. Mutta pidän tärkeänä, että etupainotteisesti päiväkoteja ja kouluja ei lähdetä lakkauttamaan edes tässä meidän taloustilanteessa. Se vaikuttaa niin paljon, että miten ihmiset sit muuttaa ja asuinalueiden rakenteeseen ja näin. Esikoululaiset on yleensä myös iltapäivän varhaiskasvatuksessa ja on tärkeää, että ne tilat on pienille lapsille suunnattu ja vaikea ajatella, että eskarilaisia siirrettäisiin ainakaan nykyistä enempää koulunimisiä usein suuriin rakennuksiin, joita ei aina suunniteltu pienille lapsille koko päivä toimintaa. Minusta on tosi tärkeää, että tämä palveluverkko mietitään kokonaisuutena ja tehdään kunnollinen lapsivaikutusten arviointi ennen kuin se tuodaan päätöksentekoon. Nyt esityslistalla oleva palveluverkkoselvitys on valtuustolle vain tiedoksi. Emme siis päätä siitä. Voimmeko siis vaikuttaa siihen ainoastaan lautakunnan kautta? Mielestäni palveluverkkopäätöskokonaisuus pitäisi tehdä ensin valtuustossa ja että valtuusto ottaa siitä vastuun. Eikä niin, että se on vain tiedoksi ja sitten pieniksi paloteltuina yksittäisinä päiväkotia ja useimmiten pienten koulujen lopettamispäätöksinä tai sitten vain yksittäisinä hankkeina. Olisiko syytä jatkossa harkita, että päiväkotien ja koulujen palveluverkko tuotaisiin kokonaisuutena ensin valtuuston päätettäviksi? Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Jyri Ylönen valmistautuu, valtuutettu Katri Savolainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt kun useimmilla on varmasti kokouksen lista esillä, niin laittakaa 83 sivu sinne näkyviin. Aloitan siitä, eli 83/187. Tässä on 0-6-vuotiaiden määrää alueittain. Kiitoksia muuten tästä palveluverkkoselvityksestä, laaja ja kattava. Mutta se, mikä tässä nyt puuttuu, ja tietysti on vaikea arvioida, on se, että esimerkiksi viime vuonna Jyväskylään muutti 1414 uutta asukasta. Eli ei tule katsoa tätä näin jyrkästi ja yksiselitteisesti, vaan pitää muistaa se, että tälle jatkossakin näyttää muuttavan enemmän asukkaita, kun pois lähtee. Eli tämä ei näin jyrkkä tule olemaan todennäköisesti tämä oppilasmäärien pudotus. Sitä kautta on varmasti syytä tehdä hyvää yhteistyötä kaavoituksen ja muun rakentamisen kanssa.
siten, että kun siellä ensimmäisenä esimerkiksi on Tikkakosken pylväistö, niin kun tämä varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen verkko on jo valmiina ja tilaa on, niin mikäli oppilasmäärä laskee niin, ja varhaiskasvatuksen lapsimäärä laskee, niin silloinhan uusia asukkaita kannattaa nimenomaan pyrkiä ohjaamaan ja tarjoamaan sitä asuntotuotantoa ja asumismahdollisuuksia näillä alueilla, joissa lapsimäärä on laskussa. Tämä yksi huomio. Toinen tärkeä asia, minkä nostasin pitkän linjan opinto-ohjaajana esille, on segregaatio. Eli Jyväskylä osallistuu, kuten tuossa selvityksessä todetaan, opetus- ja kulttuuriministeriön koulusegregaatiohankkeeseen. Samalla siellä todetaan esimerkiksi Huhtasuon osalta, että mikäli seinät alkaa tulla vastaan, niin aletaan mahdollisesti sitten Halssilan kuudesluokkalaisia ohjaamaan yläkouluun Vaajakosken alueelle. Tämä syventää segregaatiota, jos näin tullaan toimimaan, niin tulee syventämään segregaatiota Huhtasuon oppilaksottoalueella, koska siellä tällä hetkellä on joka neljäs yläkouluikäinen maahanmuuttajataustainen ja Halssilan oppilaksottoalueelta meille tulevista nuorista niin maahanmuuttajia ei joka vuosi ole yhtään. Ensi syksynä, jos muistan oikein, niin on yksi. Eli tässä segregaation torjunnassa tuolla palveluverkkoselvityksessä aivan oikein todetaan erinomaisen tärkeäksi se, että tämä oppilaksottoaluetarkastelu, niin se tulee huolella miettiä, ja samaten uusien maahanmuuttajataustaisten perheiden sijoittamisessa tai asuntojen tarjoamisessa, niin tämä tulee tarkasti huomioida. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Katri Savolainen valmistautuu. Valtuutettu Ilse Veijo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Oikeastaan otin tämän puheenvuoron nostaakseni kiitokset meidän viranhaltijoille tästä palveluverkkosuunnitelman tekemisestä. Tämä on kivasti rakennettu suunnitelma ja visuaalisesti ihan mukavasti toteutettu. Ja me ollaan sivistyslautakunnassa tätä käsitelty kyllä hyvin perusteellisesti. Ja mietin, että se on, tuossa Sirkku Inger aikaisemmin pohti, että pitäisikö meidän nostaa sitä tänne valtuustoon käsittelyyn tarkemmin, niin ainakin voi vakuuttaa ainakin tätä palveluverkkosuunnitelmaa ollaan tuolla lautakunnan puolella kyllä hyvin tarkkaan perattu, ja osin kun ollaan huomattu, että siellä on kohtia, jotka on tarpeen palauttaa vielä takaisin valmisteluun, niin ollaan näinkin toteutettu ja tämänkin kohdalla. Ja tämä palveluverkkosuunnitelma on hyvin tärkeä meidän kaupunkilaisten perheiden arjen sujumisen näkökulmasta, sillä se jos mikä, että on mahdollisuus päästä lähipäiväkotiin, saada lapsille paikka ja kouluissa on tilaa niin, että se lähikouluun kulkeminen on mahdollinen, niin se on tosi tärkeä kyllä. Ja sitten oikeastaan kaksi nostoa mä ajattelen. Tämä on sen lisäksi, että tämä on suunnitelma, mikä nyt on tehty tälle vuodelle ja ensi vuotta ajatellen, että tämä on tosi tärkeä päivittää vuosittain. Ja tähän päivitykseen liittyen mä oikeastaan teen kaksi nostoa vielä. Eli meillä nyt tässäkin suunnitelmassa me huomataan, meillä on vielä tietyillä alueilla meidän varhaiskasvatuspalveluissa paikkamäärän suhteen niukkuutta. Me todetaan se tuonne vuodelle 2023, mutta edelleen tuonne vuodelle 2028 asti. Eli erityisesti näiden alueiden kohdalla, missä tätä paikkamäärää arvioidaan jo tässä katsauksessa tai suunnitelmassa jo niukaksi, niin nämä on sellaisia alueita, mitä meidän täytyy seurata nyt sivistyslautakunnassa erityisen tarkasti. Ja toinen ehkä sellainen nosto vielä valtuustolle myös tiedoksi meidän sivistyslautakunnan, mitä pohdintaa siellä myös käytiin, niin koskee meidän yksivuotiaiden lisääntymistä meidän varhaiskasvatuspalveluissa. Ja se on ehkä semmoinen, mitä mä ajattelen, että seuraavassa suunnitelmassa tulisi ottaa entistä tarkemmin huomioon. Ja nyt me nähdään jo aika hyvin se trendi, mikä siellä on tapahtunut. Yksivuotiaiden osuus on noussut sieltä 20% osallistumisasteesta nyt aika tasasta tahtia 30% ja 40%. Mutta siellä on vielä aika monta 10% nousua vielä mahdollista tapahtua tässä tulevina vuosina. Eli se on sitä hoitointensiivistä ikäryhmää erityisesti, eli siihen meidän pitää nyt kiinnittää sitten seuraavassa selvityspäivityksessä huomiota, mutta kiitokset tästä, tämä on hyvin tehty työ. Kiitos. Kiitos, ja kommentti valtuutettu Joni Parkkonen, minuutti. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, vähän selvennystä pyytäisin tässä. Esityslistalla on varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkoselvitys.
mutta sitten tuolla materiaalissa puhutaan suunnitelmasta. Ja selvitys ja suunnitelma on kaksi eri asiaa. Eli jos on selvitys, niin siinä katsotaan, että mikä on tämän hetken tilanne, mutta suunnitelmassa otetaan kantaa sitten siihen, että miten tulevaisuudessa tullaan toimimaan. Eli mikä tämän asiakirjan nyt tällainen juridinen pätevyys on, että sitoutuuko valtuusto tässä tiedoksi annossa etenemään tämän suunnitelman mukaan vai tuodaanko näitä asioita vielä erikseen valtuustoon päätöksentekoon? Kiitoksia kysymyksestä ja vastaanko tähän toimialajohtaja Eino Leisi. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, tuota selvitys tai suunnitelma, se on tietysti tilapalvelun kautta tullut yhteistyössä meidän 10R maankäytön ja kaavoituksen ja palvelujen niin kuin tuotoksena. Mutta tuohon Joni Parkkosen kysymykseen vastaus, että kun tämä merkitään tiedoksi ja rullaa vuosittain, niin ehkä se on semantiikkaa, kumpaa käytetään, ainakin henkilökohtaisena mielipiteenä, selvitys tai suunnitelma vuosittain tuodaan tiedoksi ja sen pohjalta edetään. Mutta hallintosäännön mukaan jokainen yksittäinen toimipaikka, jota on mahdollisia rakenteellisia valmisteluja tehtäessä sitten huomioidaan, en tiedä vielä tuodaanko, niin ne tuodaan kyllä sitten aina yksitellen sen palvelumerkkomääritelmän mukaisesti, mitä hallintosääntöön on kirjoitettu. Mutta se iso kuva rullaa tuossa alueittain tuossa selvityssuunnitelmassa. Kiitos. Ja sitten seuraava puheenvuoro valtuutettu Ilse Veijo valmistautuu, valtuutettu Markku Lahti. Kiitoksia siis paljon selvityksestä. Ja kiitos myös säästökyselystä, mikä oli kaupunkilaisille avoin ja sen tulosten selkeästä esittelystä. Siinähän suurin osa vastaajista oli tosiaan työikäisiä ihmisiä. Ja mistä oltiin vähiten valmiita luopumaan, niin oli nämä nuorisopalvelut. Eli työikäisiltä ihmisiltä löytyy empatiakykyä ja harkintaa lasten ja nuorten palveluiden karsimiseen. Kuten jo viime kerralla täällä valtuustossa sanoin, niin Jyväskylä on tilastossa ykkösenä syrjäytyneiden määrässä. Niitä on 4500 täällä Jyväskylässä. Ja aina kun mietitään näitä palveluita nuorten ja lasten kohdalla, pitäisi tehdä myöskin tämmöistä lapsivaikutusten arviointia. Eli kuinka ne säästöt sitten loppujen lopuksi todentuu. Tehdäänkö me enemmän vahinkoa kuin hyötyä? Autetaanko me niitä nuoria kasvamaan työssäkäyviksi, yhteiskunnan täysvaltaiseksi jäseniksi? Vaiko säästetäänkö me niistä tärkeistä palveluista, millä tuettaisiin nuorten kasvua? Paljon on tuolla hyvinvointialueen lasten, nuorten ja perheiden lautakunnassa puhuttu tästä lapsivaikutusten arvioinnista. Sitä suositellaan kyllä ihan joka puolella tehtäväksi ja mietittäväksi, että ei tehdä semmoisia ratkaisuja, joita joudutaan sitten myöhemmin katumaan. Kiitoksia. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Markku Lahti valmistautuu, valtuutettu Kaisa Karedev. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, taas ollaan täällä pöntössä. Mitä tulee tähän palveluverkkoselvitykseen tai suunnitelmaan, niin kyllähän näillä on taipumus sillä tavalla kuitenkin käyttäytyä, että kun ne täällä on, niin mielletään tietyllä tapaa, että niitä kohti lähdetään tekemään niitä juttuja. Ja sitten saattaa olla, että luottamusmiehet jossain vaiheessa huomaakin, että joko me päätettiinkin jostain tästä asiasta. Ja jos jollain on vielä epäselvyyttä, niin sitten täytyy lukea sanomalehtiä, jossa luetaan, että näitä päätöksiä on jo tehty, esimerkiksi vaikkapa tämän kuohun viipaleen poisottaminen ja näin. Se ikään kuin lehti päättää ennen kuin luottamusmiehet päättää. Tämä selvitys tai suunnitelma, niin tämä on oikein hyvä ja tämän eteen on paljon tehty töitä, mutta kyllä valtavan monissa selvityksissä, melkein kaikissa, mitä valtakunnassa on tehty liittyen just näihin, esimerkiksi näihin pieniin kouluihin, niin ollaan päädytty siihen, että useimmat on tehty pakon edestä, eli sen takia, että oppilaat kerta kaikkiaan ovat loppuneet.
Esimerkiksi Korpilahdella Putkilahdessa oli tilanne se, että oli 4 vai 5 oppilasta ja 1 opettaja. Mä olen itse joutunut esittelemään noin 10 pienen alakoulun lakkautuksia, eli kyllä mä tiedän omasta mielestäni, mistä mä puhun, mutta myös sen on se täytyy sanoa tässä, että niin kuin nyt tässä Jyväskylän tapauksessa, niin nämä arvioidut säästöt loppupeleissä on todella pienet, mitä täällä tullaan saamaan aikaa. Monesti käy niin, että kun koulu laitetaan kiinni, niin se synnyttää jonkun uuden opetusryhmän sinne, mihin nämä oppilaat menee, ja opettaja siirtyy sinne. Ja sitten siellä on nämä erityisopetuksen kuviot, jotka tuo sitä lisäpainetta. No sitten harvoin näille vanhoille kouluille löytyy niin kuin hyvää käyttöä, että kyllä mä jollakin lailla painottaisin sitä, että vaikka ymmärretään tämä säästöjen tarve ja muu, mutta kyllä niin valtavan suuri merkitys on näillä pienillä kouluilla, joita ei hirveän paljon täällä Jyväskylässä ole, niin tämän seutukunnan, tai niille ihmisille tietysti, jotka elää siellä ja on siellä, ja että ei niin kuin unohdettaisi heitä. Ja sitten tämä oikein isojen koulujen rakentaminen, eihän meillä oikein isoja kouluja vielä olekaan, mutta ylipäätäänkin se, että onhan me nähty jo näissä suurissa kouluissa, niin sinne muotoutuu monenlaisia ongelmia, sosiaalisia ongelmia ja tulee tätä stressiä ja pahoinvoivuutta ja muuta. Ja se, että kyllähän kaupungin aluetta täytyy tasapuolisesti kehittää myös näitä reuna-alueita. Kiitoksia. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Kaisa Kareiden valmistautuu. Valtuutettu Antti Rastela. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Nyt tässä palveluverkkoselvityksessä virkamies esittää Kuohun koulun lakkauttamista vuoden 2024 syksystä alkaen. Tiedättekö, mistä tässä ollaan päättämässä? Ensimmäinen ja toinen luokka toimisi päiväkodin yhteydessä, jossa ei ole edes nyt tilaa. Eli sinne laitettaisiin ykkös-kakkosluokkalaiset ja 3.-4. luokkalaiset kuljetettaisiin Vesankaan, joka on jo ennestään aivan täynnä. Sinne ei mahdu. Tämä päätös on poliittinen. Virkamiehet voivat esittää, mutta valtuuston tulee päättää palveluverkosta. Mikä on meille valtuutetuille tärkeintä? Niin kuin täällä mainittiin, lapsivaikutusten todellinen arviointi, maaseudun elävöittäminen ja lasten etusija. Hyvä sivistyslautakunta, hienoa, että te pyysitte tämän selvityksen, mutta riittääkö se? Ja nyt olisikin selventävä kysymys. Voiko tällä selvityksellä tai niin sanotulla suunnitelmalla siirtää Kuohun 3. ja 4. luokkalaiset Vesangan koululle niin, että sinne jää vain 1.-2. luokkalaiset päiväkotikouluun? Vai tuleeko siitä siirrosta vielä erillinen päätös? Kiitos. Kiitos. Nyt tässä oli vähän ikään kuin väite ja sitten kysymys, jotka olivat ikään kuin ristiriidassa, mutta kuullaanpa edelleen toimialajohtaja Eino Leisimon vastaus tähän, ollaanko Kuohun koulua tällä selvityksellä nyt sitten lakkauttamassa osittain. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ehkä tuo asia ei ole ihan niin yksinkertainen, mutta teen siitä yksinkertaisen. Mun ymmärtääkseni koulua ei oikein voi niin kuin osittain lakkauttaa, se on kai juridisesti joko tai. Tämä tuli niin kuin ensimmäisenä mieleen, eli niin kuin hallinnollisena yksikkönä. Mutta sitten se, että mitä vuosiluokkia ja kuinka monta luokkaa siellä koulussa on, niin se kyllä sääntöjen mukaan hyvin pitkälle on tätä sivistyslautakunnan alaisen niin kuin toiminnan vastuulla ja sitten toki niin kuin meidän viranhaltijoiden päätöksenteon vallassa. Minun käsityksen mukaan, nyt sen verran korjaan valtuutettu Karedevin
ilmaista, että yksikään virkamies ei käsitykseni mukaan ole ollut sitä esittämässä, mutta tässä niin kuin valmistelussa niin tämä on lähtenyt tilapalvelun, kiinteistön ja sen viipaleen niin kuin kunnon ja viipaleen käyttöiän ikään kuin kautta se, että onko niitä vuosiluokkia siellä kuinka monta. Tämä ei ole ihan yksinkertainen asia ja ehkä ajattelen itse, että siihen ei ehkä nyt mahdollisesti ole hyvä käyttää liian paljon aikaa, koska meillä oli aikoinaan säännössä sellainen, että toimialan johtajalla on valtuus päättää, minkälaisia palveluja ja mitä vuosiluokkia on yksittäisessä koulussa. Mutta tällä hetkellä sitä ei siellä ole, kun tarkistimme. Että tämä ehkä tässä meille niin kuin jatkovalmisteluun. Mutta tämä on sivistyslautakunnan alaista toimintaa ja siellä sitten ne linjataan, että se, että valtuusto, jos sallitte, niin sanon, että tuntuu kovin vieraalta, jos valtuusto määrittää sen, että onko kuuden sijaan vai viiden sijaan luokkia. Mutta voihan se näinkin olla, jos säännössä niin määritellään, mutta meillä on sellainen tilanne tällä hetkellä, että säännöt ei sitä oikein selkeästi sano. Mutta kouluahan ei ole lakkauttamassa, mitään esityksiä ei ole, ja tämän vuoksi sivistyslautakunnassa se muotoiltiin niin, että tähän vielä jatkoaikaa yhdessä sen viipalen ratkaisun kanssa. Kiitos toimialajohtaja Leisimo. Kerrotaan vielä, mikä täällä on kaupunginhallituksen ehdotuksena tästä asiasta, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi selvityksen Jyväskylän varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkosta ja sen kehittämisestä. Kaupunginvaltuusto toteaa, että sivistyslautakunta on edellyttänyt, että Kuohun alueen palveluja koskevat ratkaisut arvioidaan uudelleen 31.12.2023 mennessä. Ja sitten puheenvuoro valtuutettu Antti Rastela ja valmistautuu valtuutettu Timo Lehtonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tässä jo oma puheenvuoroni on tyhjennetty aika kiitettävästi, mutta joihinkin asioihin vielä tässä palaan. Markku muuten puhui 10 koulusta, mikä on esitys hänen käsistään tullut kyläkouluun, ja mä en päässyt kuin 3. Mutta isompi hässäkä tuli kyllä näistä Jyväskylän lukioista. Palveluverkkoselvitys antaa erittäin hyvän kokonaiskuva, missä me mennään, koskien niin päiväkoteja kuin perusopetusta. Ja niin kuin Katri mainitsi, niin me käytiin sivistyslautakunnassa erittäin hyvä asiallinen keskustelu tästä kokonaisuudesta, ja siinä oli mukana myös tilapalvelun edustaja. Näissä keskusteluissa todettiin, jo tässä aikaisemminkin todettu asia, että kyläkoulujen merkitys on tärkeä sille kyläyhteisölle, sen vetovoimaisuudelle ja tälle kokonaispaketille. Me myös keskustelimme siitä, että oppilasennusteet voivat olla epävarmoja, muutoksia voi tulla hyvinkin nopeasti erilaisten muuttotilanteiden kautta. Tosin tulevat oppilasennusteet vuosia eteenpäin näyttää kuitenkin selvästi, että Jyväskylässä oppilaiden määrä tulee laskemaan. Kyläkoulujen osalta säästöt, jos niitä lakkautetaan, ne on suhteellisen pienet, ihan niin kuin Lahden Markku tuossa aikaisemmin on todennut. Tämä verkkoselvitys on lautakunnan mukainen, eli se on todella, niin kuin toimialajohtaja sanoo, rullaava, sitä päivitetään tarvittaessa. Tuo päivitys per vuosi on oikein hyvä ajatus. Ja niin kuin monta kertaa todettu, niin Kuohun koulun osalta me palataan asiaan ja katsotaan, mihinkä se keskustelu sitten johtuu ja juontaa johtuu. Ja näin tuo asia sitten aikanaan ratkeaa. Kiitos. Otetaan, että tässä vaiheessa valtuutettu Matleena Käppi poistui kokouksesta ja seuraavaksi puheenvuoro valtuutettu Timo Lehtonen, valmistautuu valtuutettu Vilma Viitasaari. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat. Kiinnitän tässäkin suunnitelmassa niin vai selvityksessä niin sivulla 19 tähän kohtaan Kuohun koulu. Vähän on vanhoja siteitä sinne
aikanaan Vesangassa itsekin asunut ja tytöt on Vesangan koulua käynyt ja tiedän ne paikalliset olosuhteet. Mutta siinä sanotaan, että Viipale-koulu pitää lopettaa toimintansa sen takia, että siellä on väliaikainen lupa poistumassa. Olisin voinut tietysti lähettää virkamiehille suoraa sähköpostia ja kysyä, että mihinkä tämä tämä poikkeuslupa on perustunut. Jos se perustuu tähän EU-direktiiviin, jonka tiedätte, että lämpöarvodirektiivi tai millä nimellä sitä halutaan kutsua, niin vaatii sen, että meidän julkiset ja henkilökohtaiset ja omakotitalot ynnä muut rakennukset vaatii sen, että lämpöluokkaa lähdetään nostamaan. Siellähän tämä G-lämpöluokka on kaikista heikoin, sitten F ja E, ja ne pitää olla muutettuna siten, että julkiset pitää muuttaa vuoteen 2027 mennessä, ja sitten omistusasunnot, omakotitalot vuoteen 2030 mennessä. Jos tämä on peruste lopettaa tämä Viipale-koulu, niin meillä on peliaikaa periaatteessa 3,5 vuotta. Tarkoittaa sitä, että vuoden 2024 kesäkuun loppuun mennessä pitää olla se perusparannussuunnitelma tehtynä, ja 27 vuoteen mennessä pitää olla lämpöarvo nostettuna ylöspäin. Ja sehän tietää kustannuksia kyllä hyvinkin paljon, jos me lähdetään sitä remontoimaan. Eli jos se perustuu tähän, niin 3,5 vuotta on peliaikaa. Tähän mä tietysti haluaisin sen vastauksen nyt virkamiehiltä, että niin onko tämä direktiivi ainut syy pistää Viipale-koulu alas. Jos on, niin sitä ei tarvitse tehdä näillä perusteilla, mitkä sanoin tässä teille ja kerroin. Kiitos. Ja kiitoksia kulttuuri- ja liikuntalautakunnalle ja puheenjohtajalle, varapuheenjohtajalle. Erittäin hyvä lautakunta oli tehdä töitä, mutta näemme vielä huomenna. Kiitos. Kiitos. Otetaan tähän Vilma Viitasaaren puheenvuoro ja sen jälkeen saako sieltä virkamiesten keskuudesta vastauksen tähän Timo Lehtosen kysymykseen tästä energiatehokkuudesta. Vilma Viitasaari, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kiitos viranhaltijoille varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkosuunnitelman hyvästä valmistelusta. Suunnitelmassa todetaan, että sekä varhaiskasvatuksen että perusopetuksen palveluverkkoon on kohdistunut viime vuosina yllättäviä ja isoja ulkoapäin tulleita muutospaineita, joihin palveluverkkosuunnitelmassa ei ole kaikilta osin pystytty varautumaan. Suunnitelmassa mainitaan erityisesti 1-2-vuotiaiden osallistumisasteen nopea kasvu, Ukrainan sodan vaikutukset lapsimäärien kasvuun sekä yksityisten palveluntuottajien tilanteen vaikeutuminen kustannusten nousun myötä. Nämä asiat ovat siis vaikuttaneet siihen, että kunnalliset päiväkodit ja koulut ovat erityisesti keskustaajaman alueella erittäin täysiä. Palveluverkkosuunnitelmassa on myös todettu, että palveluverkkosuunnittelussa tulee mahdollistaa riittävä toiminnallinen joustavuus myös nopeissa muutoksissa. Kaikkeen ei tietenkään pysty varautumaan, eikä kaikkia odottamattomia asioita pysty ennustamaan. Haluan kuitenkin kysyä, olemmeko huomioineet riittävästi väestöennusteisiin vaikuttavia asioita, esimerkiksi sen, että syntyvyyden laskusta huolimatta 1-2-vuotiaiden osallistumisasteen kasvaminen voi jatkua edelleen nopeampana kuin suunnitelmassa on huomioitu, tai esimerkiksi muuttoliikkeestä johtuvat muutokset lapsien määrään. Pidänkin hyvänä ajatuksena, että suunnitelmaa päivitettäisiin vuosittain, minkä myös Katri Savolainen nosti puheenvuorossaan. Myös lapsivaikutusten arvioinnin merkitys on olennainen, kun teemme suoraan lasten ja perheiden arkeen vaikuttavia päätöksiä. Meidän on varmistettava laadukas varhaiskasvatus ja perusopetus kaikissa tilanteissa ja kohtuullisten ryhmäkokojen pitäminen sen sijaan, että päiväkodit ja koulut ovat äärien myöten täynnä. Varhaiskasvatus ja perusopetus ovat investoinnin arvoisia asioita, ja niihin panostaminen on arvovalinta, joka meidän tulee kaikissa päätöksissämme tehdä. Kiitos. Kiitoksia. Ja todetaan, että varavaltuutettu Heidi Elmgren on liittynyt kokoukseen Madeleina Käpin tilalle. Ja onko Hannu Kantonen toimialajohtajana, haluatko käyttää puheenvuoron tähän energiatehokkuuteen liittyen? On kysymys, jonka Timo Lehtonen esitti. Asia selvä. Meillä ei ole virkamiestä nyt sitten paikalla, joka tähän vastaisi. Mutta Kaisa Karev, ole hyvä ja valmistautuu valtuutettu Meri Lumela. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olisin vielä esittänyt tarkentavan kysymyksen, eli päättääkö tästä 3-4-luokkalaisten siirtymisestä
Kuohun koulusta Vesangan koulun lautakunta vai virkamies? Tähän toivon selvän vastauksen. Kuohun koulun rakennuksen jatkuvuuden mahdollisuuksista ei ole selvitetty tarpeeksi. Niin kuin Timo Lehtonen tässä esitti kysymyksen, mihin perustuu, mihin lakeihin, määräyksiin ja asetuksiin pohjautuu, ettei rakennusoikeutta muka voisi jatkaa. Tilat ovat erittäin toimivat ja puhtaat sisäilmaltaan. Myös tämä selvitys lapsiennusteesta ei ole oikea. Todellinen lapsimäärä on ilmoitettua suurempi. Ennusteessa ei huomioida, että sinne muuttaa jatkuvasti lapsiperheitä, jossa on tulevia koululaisia. Kuohulle on parhaillaan rakenteilla uusia omakotitaloja. Kouluunottoalueen ulkopuolella on myös halukkuutta hakeutua Kuohun koululle. Vastikään valmistuneessa osayleiskaavassa on osoitettu Kuohulle kymmeniä uusia tontteja, ja Alvakin sinne on infraa panostanut taloudellisesti. Ja kolmas asia, todelliset kustannussäästöt ei ole laskettu, että tämä koulu lakkautettaisiin. Nyt tarvittaisiin näitä todellisia lukuja pöytään. Paljonko muutoskustannukset energiatehokkuuden lisäämiseksi on, esimerkiksi nämä ilmalämpöpumput? Kuinka paljon Kuohun koulun purkamiskustannukset ovat? Mitä sille tehdään? Paljonko muutostöiden kustannukset ovat, kun yritetään sinne päiväkotiin saada näitä ykkös- ja kakkosluokkalaisia ja Vesangan kouluun? Koulumatkoihin tulee huomattavat maksut lisää, sillä koulumatka on vaarallisen valtatien varrella. Pysäkit sijaitsevat sillä tavalla, että sinne pitää tehdä muutostöitä, että pienet koululaiset voivat sinne mennä. Tarvittaisiin tilausajoa ja taksikyytäjä. Linja-autokuljetus Vesankaan pidentäisi myös 3- ja 4-luokkalaisten koulupäivää huomattavasti. Toivon näihin vastauksia. Kiitos. Kiitoksia. Ennen kuin annan kommenttipuheenvuoron Joni Parkkoselle minuutin, niin totean, tässä nyt tulee aika paljon näitä kysymyksiä, joihin välttämättä ei saada tässä kokouksessa vastausta, mutta todettakoon nyt, että me emme tässä kokouksessa tee mitään päätöstä tähän Kuohun koulun osalta. Sitten Joni Parkkonen, minuutti kommentti, jonka jälkeen valtuutettu Merilunen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Meidän hallintosääntö sanoo, että valtuusto päättää myös palveluverkoista ja palveluverkkomääritelmän mukaisten toimipisteiden perustamisesta ja lakkauttamisesta. Niin nyt tästä Leisimon puheesta sain sellaisen kuvan, että tämä on joko toimialan johtajan tai sitten lautakunnan päätettävänä, että siirretäänkö 5-6-luokka tai 3-4-luokka jonnekin ja jätetään sitten sinne joitakin luokkia. Tämä tuntuu aika oudolta, että esimerkiksi toimialan johtajalla olisi mahdollisuus minkä tahansa koulun kohdalla lakkauttaa vaikka luokat 3-6 ja jättää sinne 1-2-luokka. Ne on sen verran isoja asioita, että nämä kuuluu valtuuston päätettäviin asioihin. Ja kysyisinkin nyt, onko se kaupungin lakimies vai kuka osaa tähän vastata, että mitä tämä tarkoittaa tämä palveluverkko? Sisältyykö siihen nyt tämä myös luokkien lakkauttaminen, että kuuluisiko sitten tämmöiset asiat valtuuston päätettäviin? Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Meri Lumela. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, en puhu Kuohun koulusta. Tämä selvitys, mikä meillä on tänään, on hyvä ja tarpeellinen ja on tärkeää, että sitä päivitetään riittävän usein ja se antaa meille tosi tärkeitä tietoja. Ehkä olen hiukan eri mieltä siitä, mitä tässä puheenvuorossa on nostettu, että etteikö palveluverkkoselvitys antaisi meille myöskin luotettavaa tietoa. Mun ymmärrykseni on, että ennusteet esimerkiksi oppilasmäärän kehityksestä ovat pitäneet kohtuullisen hyvin paikkansa lukuun ottamatta tuota palokkaa, joka lähti rakentumaan nopeammin kuin mitä ennakointiin. Todellinen ongelmahan on se, mille me emme valtuustona varmaan voi mitään, että perheet ja lapset sijoittuu tässä kaupungissa epätasaisesti. Toivottavaa olisi, että tietysti joka alueella lapsimäärä pysyisi suht kohtuullisena ja ennakoitavana. Ja niin kuin Jyri sanoi, niin siihen varmaan kaavoituksella pystytään osin vaikuttamaan, että meillä olisi sitten elinvoimaisia alueita, joissa myös lapsiperheiden ja eri-ikäisten lasten määrä olisi sellainen, että koulut olisivat elinvoimaisia myöskin. Se, mikä tuossa selvityksestä ilmenee, on se, että
aika monessa koulussa, aika monessa päiväkodissa tilat on niukat, ja kun se aika tarkasteluväli on vuoteen 2028, niin se, mikä minuusin huolestuttaa, niin on, että osa alakouluikäisistä tai yläkouluikäisistä käy sen aika ison osan sitä koulutaipalestaan niin kuin aika ahtaissa ja niukoissa tiloissa. Ja kun mietitään sitä hyvinvointia, niin siitä ahtaudesta seuraa paljon melua ja se vaikuttaa taas siihen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Ja senkin takia tietysti se, että pystytään ennakoimaan, että tilat on riittävät, niin on tosi tärkeää. Lapsivaikutusten arviointia Jyväskylässä on tehty esimerkillisesti ja muun muassa se iltapäivätoiminnan maksualennusten vaikutus erilaisiin perheisiin, niin se oli tosi merkittävä selvitys ja toivottavasti meillä riittää voimavarat tehdä niitä selvityksiä niistä tärkeistä asioista. Ja ehkä lopuksi totean, että tässä puhutaan jo niistä säästöistä ja talouden tasapainottamisesta, mikä on meillä edessä. Ja tämä jo kertoo, että kysymys on pitkälti arvovalinnoista ja kyllä me varmaan tätä keskustelua ensi syksyn mittaan tullaan käymään jatkossakin ja paljon. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Jyri Ylönen valmistautuu. Valtuutettu Kaisa Karev. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Jäi tuosta äskeisestä puheenvuorosta kesken vielä tämä segregaatio-osio. Eli Jyväskylä, kun osallistuu tähän opetus- ja kulttuuriministeriön ylläpitämään koulusegregaatiohankkeeseen 8 muun kunnan ohella, niin siinä olisi hyvä huomioida enemmän myöskin varyopetusta, valmistavan ryhmän opetusta. Nythän pääsääntö on se, että nuori oltuaan yhden vuoden valmistavassa opetuksessa hän siirtyy sitten perusopetukseen. Mehän ollaan saatu S2-opetusta lisää, kiitos siitä, mutta näkisin erinomaisen tärkeäksi sen, että enemmän arvioitaisiin sitä nuoren kielitaitoa. Jokainen teistä voi kuvitella sitä vaikka omalle kohdalle sellaisen tilanteen, että oli sitten 14-vuotias nuori, siirtyi sitten Syyriaan kouluun, jos se nyt mahdollista siellä koulunkäynti on, ja oli sitten siellä yhden vuoden ajan valmistavassa opetuksessa paikallista kieltä oppimassa, ja sen jälkeen meni sitten 14-vuotiaana sitten 8. luokkaa vastaavaan fysiikan kurssiin tavalliseen kouluun. Niin kyllä ne haasteet on aikamoiset. Et ei sillä ainakaan segregaatiota vähennetä, että se valmistavan opetuksen aika on niin kovin lyhyt, että tavallisella nuorella on hyvin suuria vaikeuksia selviytyä perusopetuksessa tavallisen ryhmän mukana, huolimatta siitä, että saa S2-tukea ja opetusta. Eli se, että arvioitaisiin sitä nuoren kielitaitoa ennen kuin siirretään ja mahdollisesti jatkettaisiin vaikka 1,5 tai 2 vuoteen sitä valmistavaa opetusta, niin sillä pelastettaisiin ihmiskohtaloita. No sitten toinen pienempi asia, kun aikaisemmin olin Gradian hallituksessa, niin varmasti virkamiehillä on tiedossa se, että Spesia muuttaa juurikin, onko tällä vai ensi viikolla tuohon Puuilon viereen. Ja kun tuossa palveluverkkoselvityksessä todettiin, että Kukkulan sairaalakoulu tarvitsee lisätiloja, niin sieltähän nyt vapautuu sitten suurin määrin Spesian jäljiltä niin koulutilaa sitä keskussairaalan määltä. Tietysti siellä sisäilmaongelmia ainakin osassa on, mutta toivottavasti tämäkin kortti on tutkittu. Kiitos. Kiitos. Sitten kommenttipuheenvuoro, valtuutettu Sirkku Ingerva. Minuutti. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ajattelin kommentoida tuohon, kun on ollut 6 vuotta valmistava luokka opettajana alakoulussa. Kokemukseni mukaan silloin, kun on koulunkäyntitaustaa suht vastaavaa kuin meillä täällä, niin silloin se vuosi on aika hyvä aika, mutta sitten jos puuttuu koulunkäyntitausta, niin silloin varmasti sitä tukea tarvitaan myös pitempään, mutta uskon, että me päästään kyllä hyvään tilanteeseen sitten, kun me saadaan myös mahdollisesti samanaikaisopettajaksi oman äidinkielisiä opettajia, on se sitten Ukrainasta tai Syyriasta, niin että siitä ei ole siitä kielitaidosta kiinni. Ihan kaikki. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Kaisa Kareiden valmistautuu. Valtuutettu Timo Lehtonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut.
En nyt ihan saanut selvää vastausta tästä päätöksestä Kuohun koulun tilanteesta. Ja käsitin näin, että tämä on viimeinen kerta, kun tämä tulee tänne valtuustoon käsiteltäväksi. Joten teen muutosesityksen. Kohta 1. Kuohun koulun oppilaat saavat käydä koulua siten, että siirrytään Vesankaan 5. luokalle, eli nykyinen koulupolku säilytetään. Ja kohta 2. Rakennusta muokataan siten, että Kuohun päiväkotikoulun luokat 3-4 säilyvät. Tämä on laitettu sinne sähköpostiin. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi valtuutettu Timo Lehtonen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat. Pakko oli vielä ottaa yksi puheenvuoro koskien tätä Kuohun koulua. Se nyt tässä kirvoittaa aika paljon keskustelua. Te tiedätte, mikä on direktiivi ja asetuksen ero. Direktiivihän ohjeistaa hallinnollisesti niin kuin esimerkiksi meidän lainsäätäjää muuttamaan sitä lakia EU-toivomalla tavalla. Ja tässä tapauksessa kuulin, että tilapalvelun suunnittelupäällikkö Kaisa Jokinen oli käynyt lautakunnassa puhumassa tästä ja nimenomaan vedonnut tähän EU-lämpödirektiiviin, joka sieltä nyt on tullut sitten. Eli kun mä tiedän, että aikataulu on sellainen, että siinä on 3,5 vuotta aikaa tehdä nämä muutokset, niin meillä tulee varmaan tässä kaupungissa ole muitakin julkishallinnon rakennuksia, joissa on tämä EF- tai G-luokitus. Lämpöluokitus näissä, että ei lähdetä nyt hirveellä töpinillä tekemään. Meillä on sopeutusohjelma tällä hetkellä käynnissä. Meidän pitää lähteä säästöjä hakemaan, ja tämä ei tule olemaan mikään säästö. Jos me heti lähdetään noudattaa, mitä EU:sta tulee direktiivin mukainen ohjeistus, niin heti pistetään käyntiin ja lopetetaan toiminta ja tehdään kalliita remontteja. Mennään se aikataulun mukaan, eikä kiirehditä. Meillä on 3,5 vuotta aikaa reagoida näihin asioihin. Ei mulla muuta, kiitos. Kiitoksia. Sitten kommenttipuheenvuoro, Ari-Pekka Liukkonen, minuutti. Niin, kiitos. Mikäli puheenjohtajan puheesta oikein ymmärsin, niin tämä oli tiedoksi merkittävä asia. Ja sitten toinen kysymys. Täällä on puhuttu siitä, että mitenkä, et meneekö lautakunnan tai viranhaltijan päätöksellä se, että kenelle sitä palvelua missäkin toimipisteessä kohdennetaan, niin ainakin kulttuuri- ja liikuntapalveluiden osalta se menee pitkälti näin, että palveluverkosta päättää valtuusto, mutta esimerkiksi liikuntatilojen osalta niin lautakunta tai viranhaltijat tekee päätökset sitten periaatteesta, miten niitä vuoroja jaetaan ja millä hinnalla ja sitä kautta että kenelle kuntalaisille sitten mitäkin palvelua missäkin päin kaupunkia kohdennetaan, mutta näin se menee. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavaksi valtuutettu Joni Parkkonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Se varmasti moni valtuutettu miettii, että voiko tällaiseen tiedoksiantoon tehdä muutosesityksiä. Siellä varmaan käydään keskustelua tuolla nurkassa tästä asiasta. Tilanne on kuitenkin se, että meille kerrotaan tässä suunnitelmassa, että viipalerakennus poistuu kesällä 2024. Me ei tiedetä syytä, miksi se poistuu 2024. Me esitettiin kysymys, täällä ei ole tilapalveluista virkamiestä vastaamassa. Meille vaan sanotaan, että se poistuu vuonna 2024. Me ollaan sitä mieltä, että ei tarvitse poistua. Jos se on energiadirektiivin vuoksi, niin aikaa on vuoteen 2027. Toinen kysymys, mihin ei ole saatu vastausta, on se, että kuka päättää lopulta tästä. Leisimo antoi ympäripyöreän vastauksen. Se voi olla toimialajohtaja, se voi olla lautakunta. Se lukee jossakin, se on epäselvä asia. Tämä on nyt viimeinen kerta ilmeisesti, kun tämä tulee valtuustoon. Ja meidän ryhmässä ei haluta lakkauttaa lähikouluja. Ja me ollaan sitä mieltä, että tämä Viipale-koulu voi siinä olla ainakin muutaman vuoden ajan, jolloin jos tämä tilanne on se, että tämä ei enää valtuustoon tule, niin mä kannatan silloin Kaisa Karedevin esitystä siitä, mitä hän esitti muutettavaksi. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Petteri Muotko. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tuossa kovasti mietittiin, että mitä me lautakunnassa, lautakunnassa esitimme juuri tämän saman kysymyksen, mitä tässä perussuomalaiset esittää, ja
puheenjohtajiston kanssa käytiin tämä läpi. Ja nimenomaan se, että onko se nyt niin, että se viipalerakennus on nyt poistettava yksiselitteisesti. Ja siellä tilapalveluedustaja kertoi siitä asiasta. Käytiin sitä läpi, että siinä on nyt poikkeusluvan jatko jo kyseessä ja rakennusvalvonta on siitä sanonut, että nyt se tulee eteen. Me nyt ei tässä saatu kiinni siitä, että mikä se oli se pykälä, mihin se perustui. Ja se oli osittain myös se syy, minkä takia me haluttiin lautakuntana jatkoaikaa tälle asialle, että saadaan se selvitys. Ja se siellä lukee päätöksessä, eli syksyn aikana lautakunta pyysi siihen sen lisäselvityksen, että lautakunta voi katsoa sitä asiaa rauhassa. Ja itse näkisin, että sitä kautta se tulee myös sitten tämmöiset isot päätökset, totta kai aina sitten myös niin kuin valtuuston päätettäväksi. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt en näe muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu työjärjestyspuheenvuoro, kaupunginhallituksen puheenjohtaja Jaakko Seli. Äänestämään. On varmaan syytä katsoa, että kun siellä on kaupunginhallituksen esitys pohjalla, missä esitetään, että asia merkitään tiedoksi, niin voidaanko tästä käydä tämän tyyppinen äänestys? Kiitos. Ja nyt en näe muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu asiasta päättyy ja pidämme 20 minuutin tauon. Palaamme kokoukseen kello 19.30. Kokous on keskeytetty.
Ja kokous jatkuu. Pyydän valtuutettuja siirtymään omille paikoilleen. Ja jatketaan kokousta siitä, että keskustelu asiakohdasta. Hetkinen. 63 on päättynyt ja keskustelun aikana valtuutettu Kaisa Karedev on tehnyt valtuutettu Timo Lehtosen kannattamana, anteeksi, Joni Parkkosen kannattamana esityksen, joka tässä on nyt tulkittu siten, että tämä on, menee käsiteltävän asian ulkopuolelle. Eli kaupungin Jyväskylän kaupungin hallintosäännön ykkösliitteen 18 pykälä, luen sen nyt tässä, äänestykseen otettavat ehdotukset. Äänestykseen otetaan pohjaehdotus ja kannatetut ehdotukset. Ehdotusta, joka on tehty vaihtoehtoisena tai menee käsiteltävän asian ulkopuolelle, ei kuitenkaan oteta äänestykseen. Pohjaehdotus otetaan kuitenkin äänestettäväksi, vaikka sitä ei ole kannatettu. Eli tämän pykälän nojalla niin totean, että tätä esitystä ei oteta äänestykseen. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja eriävät mielipiteet kirjallisena kaupungin sihteerille kokouksen aikana. Ja myös sitten se kirjallisesti se tehty vastaesitys, mikä oli sähköpostilla kaupunginsihteerille. Siirrytään esityslistan kohtaan 64. Pieni hetki. Puheenjohtajalla paperit sekaisin. Oliko tämä Jyväskylän seudun tieliikenne? Oliko tämä kohta? No. Kohta 64. Jyväskylän seudun tieliikenteen toimivaltaisen viranomaisen yhteistoimintasopimus. Ja avataan asiasta keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu asiasta päättyy. Ja asia loppuun käsitelty. Siirrytään esityslistan kohtaan 65. Kankaan Ailakin asemakaavan muutos sekä tonttijaon hyväksyminen asemakaavan yhteydessä. Ja avataan asiasta keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten keskustelu asiasta päättyy. Ja asia loppuun käsitelty. Näin olemme käsitelleet kaupunginvaltuuston varsinaisen esityslistan asiat ja siirrymme sitten jatkolistalle. Ja jatkolistalla on yksi asia, asialistan esitys numero 66. Eron myöntäminen kokoomuksen Jakke Kämäräiselle kulttuuri- ja liikuntalautakunnan varajäsenen tehtävästä. Ja päätösesitys on kaksiosainen. Myönnetään ero Jarkke Kämäräiselle, myönnetty.
Ja sitten kokoomuksen ryhmästä esitys Kämäräisen tilalle loppukaudeksi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, esitämme Jarkkeen tilalle Alex Tabel. Alex Tabel esitetty, hyväksyttäneen, hyväksytty ja asia loppuun käsitelty. Näin, olemme käsitelleet kevätkauden 2023 Jyväskylän kaupunginvaltuuston varsinaiset ja jatkolistan asiat. Kyllä. Sitten meillä on vielä tiedotusasiana kokoomuksen valtuustoryhmä on järjestäytynyt 12.6.2023 ja ryhmän puheenjohtajana valittiin jatkamaan Katja Isomöttönen ensimmäisenä varapuheenjohtajana. Ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valittiin Petri Laaksonen ja toiseksi varapuheenjohtajaksi Jaakko Seli. Ja sihteerinä valittiin jatkamaan Anna-Maija Itäranta-Saaleminen. Tällainen tiedotusasia. Näin ollen kokous on päättynyt ja siirrymme hetken kuluttua. Anteeksi, annan vielä tässä puheenvuoron Kauko Isomäelle, pitkäaikaiselle valtuutetulle. Ole hyvä, Kauko. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja hyvät kuulijat. Todellakin 30 vuotta olen ollut tässä politiikassa mukana ja olen 72-vuotias. Ajattelin näin, että 75-vuotiaana jään totaalieläkkeelle sitten omasta yrityksestänikin. Mutta sen verran haluan palata niihin 30 vuoden takaisiin asioihin. Meillä oli erittäin hyvä demokraattinen päätös silloin. Mä kuuluin Säynätsalon kunnanvaltuustoon ja me tehtiin niin, tai vähän aikaisempia. Mä opiskelin 70-luvun tuolla yliopistolla ja Mauri Pekkarinen oli siellä Markku Andersson ja tutustuin näihin herroihin silloin, totta kai opiskeluaikana. No sitten meni aikaa eteenpäin ja mä olin Säynätsalon kunnanvaltuustossa. Me haluttiin liittää Säynätsalon kolme saarta, eli Säynätsalon kunta tähän Jyväskylän kaupunkiin. No Jyväskylän kaupungin virkamiehet kävi kertomassa meille erittäin rehellisesti kaikki ne muutoksen hyvät puolet ja huonot puolet. Ja meillä oli sitten montakin tilaisuutta. Jokainen Säynätsalon asukas sai kysellä sitä asiaa. Ja me kunnanvaltuustossa ei uskallettu tehdä päätöstä ilman kuulematta säynätsalolaisia. No okei, meillä oli sitten tämmöinen kansanäänestys. Se oli Suomen näitä ainoita kuntia, joka näin loistavasti siirtyi Jyväskylään. Mä kerron kansanäänestyksen tulos. 73% säynätsalolaisista halusi liittyä Jyväskylän kaupunkiin. Ja me saatiin Pekkarisen Mauri avustamana, kun hän oli sisäministeri, 35 miljoonaa mummomarkkaa Säynätsalon hyväksi laitettavaksi. Ja uskokaa, me nimittäin peruskorjasimme kouluja, päiväkotia, teitä asfaltoitiin, vedettiin infraa, rakennettiin, vedettiin muuramasta puhdasvesiputket, parannettiin sähköverkkoa ja niin edelleen. Ja sitten annettiin sitä rahaa vielä Säynätsalon riennolle. Säynätsalon saarenpojille, kaikkia yhteisöä me kehitettiin sillä rahalla, ja se oli meille säynätsalolaisille erinomaista aikaa. Ja sen jälkeenhän siinä kävi näin, että mä lupasin meidän kunnanvaltuustossa silloin, valitettavasti suuri osa niistä on Mananmajoilla niistä sen aikaista ihmistä, mä lupasin, että mä Säynätsalon etua tulen puolustamaan niin kauan kuin pystyn. 30 vuotta on tätä tehnyt, täällä kaupunginvaltuustossa mä olin välillä liikuntalautakunnassa, ja nyt tässä valtuustossa, niin onko mä nyt ollut hetkinen, 14 vuotta, kun mä voin miten tässä on. No joo, joka tapauksessa tämä aikahan on ollut hyvin mielenkiintoista ja mukavaa. Ja rakennuslautakunnassa, kun mä olen 12 vuotta, niin olen sitä mieltä, että me on kehitetty Jyväskylää erittäin hyvin. Ja olen tuohon sataman alueeseen erittäin tyytyväinen. Siitähän me on saatu paljon palautetta. Meillä on toiminut hyvin tämä demokratia täällä. Me on saatu keskustella vapaasti, me ei ole nälvitty toisiamme täällä. Täällä on hyvä henki ollut tämä ajan. Ja kyllä se vaan näin on tehtävä mun. Mä mietin pitkään tota omaa eroamista, mutta mä ajattelin näin, että vielä kun pää pelaa, niin silloin on uskallettava erota. Ja sillä sipuli. Ja 3 vuotta vielä joka tapauksessa olen tässä omassa yhtiössäni, mutta en mä sitä hyvinvointivaltuustoa jätä. Mä oon luvannut puolustaa sitten sitä Säynätsalon terveysasemaa. Se on ainoa puolustettavissa oleva asia enää, koska tehdas meni vaneritehdas, kuitulevytehdas, saha
ja niin edelleen. Kaikki meni. Sitten meni 3 pankkiahan meillä oli siellä ennen. Säästöpankki, osuuspankki, postipankki, ne on mennyttä. Sitten kaikki, yksi marketti on ja kukka- ja hautausliike ja näin edelleen. Mutta on meillä paloautojen kokoma verstas siellä. Ja niin, kiitos ehdottomasti. Siitä me olemmekin kiitollisia. Ja toivon tietysti, että Kimmo Suomi ja Eila Tiainen puolustaa säynätsalaisia asioita jatkossakin, kun minä en ole puolustamassa siellä. Kiitoksia teille kaikille. Ja tietenkin me nähdään, suuri osahan teistä on siinä hyvinvointivaltuustossa. Ja huomenna me jo ollaan siellä Laajavuoressa. Hyvä. Kiitän ja kumarran. Lämmin kiitos Kauko näistä vuosista, jotka sinä olet Jyväskylän ja Säynätsalon edunvalvonnassa ollut ja toiminut, ja etenkin niistä vuosista, jotka olemme tässä yhdessä valtuustossa kokeneet. Lämpimät kiitokset Kauko näistä vuosista. Ja ehkä vielä voinemme tässä valtuuston kokouksen päätökseksi onnitella tuoretta kunnanjohtajaa. Touko Aalto on valittu Toivokan kunnanjohtajaksi. Nyt varmaan voinemme päättää sitten tämän kokouksen lopullisesti. Kiitoksia. Hetken kuluttua, kun striimi katkeaa, niin siirrymme kaupunginvaltuuston suljettuun kaupunginvaltuuston seminaariin. Kokous päättyy.